Moikka, Janne Tompori tässä näin. Tänään olisi tarkoitus katsoa hieman Basickia ja nimenomaan Simon's Basickia, joka on laajennus tuolle Commodore Basic 2.0 tai versio 2. Ja Simon's Basic oli tällaisen 16-vuotiaan kaverin kyhäelmä, jota Commodore myi ihan varsinaisena tuotteena ja sitä oli saatavilla ainakin laajennus moduulina ja uskoisin, että myös disketillä. Ja katsotaan tänään erityisesti noita spriteja, eli Simon's Basicissa mobeja, Movable Object Block taitaa olla se mobi varsinaisesti nimeltään. Hyvä, siirrytään tuohon koneen puolelle. No niin, tässä meillä on Simon's Basicin boottiruutu. Ja ajan sitä nyt tuolla Ultimate 64, ja tämä on tähän näin ladattuna tuollaisena laajennusmoduulina. Ja mulla on Ultimate 64 kiinni 15412 levyasema, ja mä oon sinne nyt tallentanut tuosta Simon's Basicin ohjekirjasta naputtelemani Sprite Demon. Ja voitaisiin avata se. Ja Simon's Basicissa on mahdollista ladata levyn sisällys tälle striiminä. Eli se ei varsinaisesti tuhoa Basic-ohjelmaa. Se ei ole nyt listattavissa, jos tästä haluaisi. Ja se ihan alkuperäinen ohjelma löytyy tuolta. Ladataan se. Ja voidaan vähän sen käydä läpi kanssa noita sprite-komentoja. Jos otetaan tuosta listiä, vähän jarrutellaan. Kontrollilla painetaan stoppia. Eli tänne Simon's Basicissa voi määritellä spriteit tällaisella vähän erikoisella merkkigrafiikalla. Eli tuolla ylhäällä design-komento ensin määrittelee, mihin muistipaikkaan tämä sprite-data menee, ja olisiko sitten toi myös se, että mikä on tämän spritein numero. Ja tuosta jo näkee visuaalisesti, minkälainen siitä spriteista on tulossa. Ja jos jatketaan koodia, niin siitä löytyy seuraava koodi. Se on ensimmäinen on tuollainen ihan mustavalkoinen sprite ja jälkimmäinen on sitten monivärinen sprite. Ja sitten jos katsotaan vähän mitä sprite-komentoja täältä löytyy, niin tosiaan moniväriselle spriteille määritellään sitten lisävärit, eli varmaan tämä C-mob tarkoittaa color mobia siellä. Ja sille voidaan antaa kaksi lisäväriä, jotka nyt on musta ja sitten, olisiko toi nyt sitten se violetti. Ja sitten seuraavassa määritellään toi sprite päälle ja siitä nyt en muista ihan tarkkaan noita enää, että mitä kaikkea nuo tarkoitti, mutta siellä oli varmasti täällä lopussa justiinsa, että onko se monivärinen ja jotain muuta varmasti kanssa. Tästä tulee tosi hyvä tutoriaali. No niin, ja sitten mmob-komento taas on spritein siirtämiseen tarkoitettu. Ja ensimmäiseksi kerrotaan, että mistä spriteista on kyse. Ykkönen ja nolla on ne meidän spriteit ja koordinaatteina annetaan x ja y-koordinaatit, eli kummatkin lähtee tuolta 0,0 koordinaatista, toinen menee 200 koordinaattiin ja toinen sitten liikkuu tuohon 185-70 koordinaattiin. Muistaakseni tämä viimeinen sitten parametri on nopeus, millä se liikkuu sinne. Ja sitten löytyy täältä näin tällainen detect
komento, se nyt alustaa ensin ton niin kuin spriteien törmäysrekisterin. Se ei vielä tässä vaiheessa tee mitään. Tämä rlock mob on myös tuohon spritein siirtämiseen tarkoitettu, ja siinä määritellään, että mikä sprite on kyseessä, ja sitten annetaan X- ja Y-koordinaatit uudelle positiolle. Eli ei tarvitse määritellä sitä, mistä lähdetään liikkeelle, eli se, mistä lähdetään, on se spritein nykyinen koordinaatti. Ja sitten vähän printataan näyttöön. Tämä print at-komento on sellainen, että siinä annetaan, voidaan antaa X- ja Y-koordinaatit sitten näyttöön sille kohdalle, mihin kohtaan ollaan sitten kirjoittamassa. Samoin pause on näitä uusia komentoja. Ja tuossa ihan viimeisellä rivillä löytyy nyt uudestaan toi detect. Ja detect nollatila taisi olla nimenomaan tällainen niin kuin törmäys, havaitseminen, että onko kaksi spritea päällekkäin. Ja sitten if-lauseelle tällainen if-check voidaan määritellä, mitä spriteja se tarkastelee. Siinä nolla ja ykkösprittiä. Ja jos se on nolla, eli olikohan se niin, että ei ole törmäystä, niin sitten siirrytään tuonne riville 865. Voidaan vielä tarkistaa, että menikö se niin. No, se olikin nimenomaan, taisi olla toisinpäin, että silloin kun se on nolla, niin silloin on kyseessä törmäys. Muussa tapauksessa sitten jatketaan tätä liikettä, mikä tässä on tässä for-lauseessa määritelty, eli tuossa y-koordinaattia kasvatetaan 70-200 näköjään, jolloin se sprite tulee alas ruudulla, alaspäin ruudulla. Ja sitten mob off komento laittaa spritein pois päältä, ja sille määritellään, että ykkösprite näköjään otetaan pois, ja toista spritea vielä siirretään hieman, tai sen kummoisempi on. Nyt voitaisiin katsoa, mitä tämä itse asiassa tekee. Noin. Ja tässä mä tätä vähän ihmettelin ja rupesin miettimään, että onko mä itse niin kuin kopioinut väärin koodia, mutta selvästikin ton koodin perusteella tässä pitäisi tapahtua vähän enemmän kuin toi yksi liike. Ja mitäs nyt? Meillä on koodikin kadonnut jonnekin, ei ole enää koodia ollenkaan. Tästä muuten ihan voidaan suurinta osaa näitä sprite-komentoja itse asiassa käyttää tästä ihan suoraankin ilman, että ne on ohjelmakoodissa. Ja voidaan vaikka laittaa nyt pois sitten toi yksi sprite. Mutta selvästikin nyt meidän basic-ohjelmakin katosi tässä näin. Ei se mitään. Ladataan se uudestaan. Tosiaan rupesin vähän katselemaan sitä lähdekoodia, ja ensimmäinen sellainen asia, mikä kiinnitti huomion, oli se, että täällä sprite-data menee tuollaiseen muistipaikkaan kuin 2048, ja sehän on heksadesimaaleina 800, ja se on juuri se paikka, missä basic-ohjelmat majailee ainakin normaalisti. Ja tämä vaikuttaisi siltä, että tässä tosiaan tämä sprite data kirjoitetaan tämän ohjelman päälle. Ja sitten, jos katsotaan vielä, mitä muuta täällä on, niin tässä on tämä niin kuin,
tuon maantiekiitäjän ja sitten tuon painon liikettä ohjaava sitten for loopi. Ja täällä otetaan satunnainen koordinaatti x:lle ja sen mukaan pitäisi liikkua. Mutta sitten jos katsotaan vähän, että miten tämä nyt menee, niin tässä otetaan ensin satunnaisluku, joka on tuollainen 0. jotain desimaaliluku. Ja nyt sitten ensimmäiseksi siitä tehdään kokonaisluku tuolla int-funktiolla. Eli käytännössä se on ykkönen tai nolla. Luultavasti ykkönen int-funktio, toimisiko se niin. Ja sitten sitä kerrotaan 150 ja lisätään 50. Ja tämähän nyt ei oikein toimi. Tämän varmastikin pitäisi olla niin päin, että se int-funktio koskisi tätä koko laskua, eli sen pitäisi olla täällä niin kuin kaikkein uloimpana. Eli 150 kertaa toi random luku plus 50, ja siitä sitten otetaan kokonaisluku, että pudotetaan ne desimaalit pois. Sellainen ongelma. Ja sitten tietysti jotain pientä vielä valitettavaa, niin toi maantiekiitäjäkään ei oikeastaan niin ihan oikein värinen ollut. Ehkä se liila väri siinä pikkasen tökki, että se olisi ehkä parempi olla esimerkiksi keltainen, joka on sitten nyt taitaa olla 7. Ja mitäs tässä vielä oli? No sitten jos mietitään vielä kanssa näitä koordinaatteja, että tämä sprite nyt sitten liikkuu käytännössä 50 ja 200 arvojen välissä. Ja meillä on kuitenkin toi ruutu leveys, ruudun leveys pikseleinä on 320, että se on vielä vähän outo jako, että jos olisi vaikka molemmista päistä olisi sen 50 pikseliä, jätettäisiin marginaalia, niin tänne voisi laittaa sitten 180 tuohon luvuksi, millä kerrotaan. Tällaisia niin kuin pieniä korjauksia tänne hyvinkin voisi tehdä. Ja varmasti se oleellisin olisi se, että tämä ohjelma ei ylikirjoittaisi itteensä, eli se spritein muistipaikka pitäisi vaihtaa. Ja mä oon tästä tehnyt sitten muutamia uusia versioita testailu vähän sen, ja jos otetaan ihan toi viimeinen, niin nähdään sitten, mihin mä pääsin. Jos katsotaan vielä ensin toi koodi, niin siellä on nyt ensimmäinen sprite lähtee tuolta 8192 muistipaikasta. Ja se pitää sitten huomioida jossain muutamassa muussa kohdassa kanssa. Joo, eli tässä mobset funktiossa täytyy laittaa muistipaikka numero 128. Nämä löytyy sitä ohjekirjasta ihan kivasti, ja toi seuraava mobi on sitten 129 muistipaikassa. Eli se on muistaakseni ihan 64 kertaa 128 ja 64 kertaa 129. Eli ne on sellaisia 64 tavun blokkeja siellä. Tosiaan mä oon täällä nyt laittanut ton int-funktion, joka poistaa ne desimaalit luvustani tuonne ulommaiseksi, ja laittanut siihen 220 nyt on 150 sijaan. Joo, mä taisin äsken sanoa 180, mutta 220 tietysti ynnää oikein, eli sitten meillä on siihen 100 lisää, niin saadaan 320. Hyvä. Eipä tässä varmaan muuta ihmeempää. Et jos tätä ajaa useamman kerran, niin sitten olisi tietysti hyvä ehkä sammutella noita spriteja kanssa. Mä oon tuolla ohjelman alussa nyt laittanut noin molemmat spriteit pois päältä, koska sitten toisella ajokierroksella ne on väärässä
osoitteessa ja näkyy. Mutta katsotaan sitten, miltä tämä näyttää vähän fiksailtuna. Noin. Ja tietysti tuon kirjoitusvirheenkin, toi oh shit, vois korjata siihen. Tällainen pieni video tähän näin Simons Basicista. Mun sellainen pidemmän aikavälin ajatus on ollut, että Kultimate 64 pystyy ajamaan turbolla tätä Simons Basickiäkin, niin vähän testailla, että pystyisikö tällä tekemään jotain vähän kehittyneempiäkin ohjelmia, riittäisikö suorituskyky. Ja ensimmäiset vaikutelmat on, että ihan kaikki funktiot ei nopeudu. Osa nopeutuu tosi paljonkin, mutta sitten osa ei ollenkaan. Eli varmaan riippuu vähän, miten ne on toteutettu. Mutta varmasti ihan mielenkiintoisia juttuja tällä 48 MHz kellotaajuudella pystyy Simons Basicilläkin tekemään. Tämä oli nyt ihan normaali nopeudella, koska toi sprite pipeltäisi vähän liiankin lujaa muuten. Hyvä, kiitoksia. Ei muuta kuin seuraavaan videoon.